oli tarkoitus vähän pelata Elonaa, mutta siinä kävi semmoinen kömmähdys, että toisein faili meni harakoille, eikä se enää toimi. Joten tällä kertaa mä ajattelin tämmöistä pientä peliä pelata kuin Tales of Berseria. Ja koska Viipe ja meidän äidin olemme kaikki, niin pelataan japaniksi. セリカを助けに行く。 これを持っていれば大丈夫だ。 セリカが魔法をかけてくれた 生きる勇気をくれるリンゴだ。 本当? 本当さ。 俺が嘘をついたことがあるか? お姉ちゃん!
jotain jännää edessäpäin tapahtuu. Eiköhän mennä tsekkaamaan kohta asiaa. Pitäis käyttää vaan väärää sampoa. Tapahtuu. Tuttu asia. Tykkää tommoset tapahtuu ohjel itsellekin. Aina väliin. Laitan väärää sampoa tähän. Muutun ihmissuudeksi. あの日から世界は変わった。魔物に疲れた人々、人間を食い殺す地獄に、絶望に凍りついた私の心が感じるのは、血まみれの肉の味と、あの男への憎悪だけだ。起きて、ラフィー。朝だよ。おはよう。おっこさ、ヘラヘラよ。もう、ラフィーって呼ぶのやめてってば。子供っぽい。いきなり文句とは。調子いいかな？ちょっと熱があるわね。今日はおとなしく寝てなさい。ちょうど新しい薬が届く日だし。僕岬に行くつもりだったのに。ダメ、今日は我慢。本くらい読んでも。ベルベットを困らせるな、ライフセット。そんなつもり。アーサー兄さん、もう巻き割りを？ああ、一冬分やっておいたよ。だが出かける用ができてしまってな。薬の代金は少し待ってもらってくれ。なら私が稼いでくるよ。ウリボアを何匹か狩れば薬と交換できるでしょ。お前一人でか。アーサーの先君その一、作戦は堅実に、対応は柔軟に。わかった、弟子の腕を信じるとするか。すまんが頼む。ごめんね、お姉ちゃん。ごめんもすまんもなし、家族なんだから当然でしょ。では行ってくる。お粥を作ってあるから食べてね。夕方前に戻るから。わかった、気をつけてね、お姉ちゃん。なに、mennään se. Kyllä, kyllä. ウリボアの狩り場といえば、村の外の沈めの森よね。ラフィーの薬のため、気合い入れないと。Ui ui, ketäs täällä on haudattuna? Okei, okay, Arturia selkän syntymättömälle lapselle. Täällä ovat hautakivet Velvetin vanhemmille ja hänen siskolleen Selikalle. Pilariin on pistetty seuraavat sanat. Tämä pieni elämä levittää siipensä ja kiitää yli taivaiden. Okei. Mitäs kaikkea täällä olisi? Liikkejä. Terpi, joka liittyy sipuliin. Käytetään Arasaren vissysoisse. Okei.
Mä en ymmärtänyt mitään, mutta onko siellä nyt niin paljon silleen merkitystä? Mutta mitäs takapihalla olisi? Kyllä se olisi tullut. Ei oikeastaan mitään. Ei pidä vettäkään hakkee. Joten mennään tänne solaan päin. Täältä sitten seuraavalle alueelle. Soieba Asa-niisan, saikin yuhan ni are wo tametai nitte request shinai na. Iroiro busso de mura no shigoto ni mo kiridasareteru shi, tsukareteru no kana? Kyllä pistää hänet aina metsästä. Joo, se oli siinä. Mä kokoan sille jotain prickle ball soppaa. Ihan niin kuin se, että terveellinen osa hemmetti. Liian nopeet. Joo, mä koitan tällainen niin kuin kääntää niin kuin reaaliaikaisesti, mutta se on hankalaa, kun nää puhuu vähän turhan nopeasti. Joo. Nää. Miksi mä missään aina sanoja, mutta nää lehdet, joo. Lehdet vaihtuu aikaisemmin joka vuosi. Mikähän senkin aiheuttaa? Kop, kop. Ei ole tähän. Kotona? Jolla mä puhelin jo. Oi, onpa sepä kissa. Iik. Ihana. Joo. Mutta, mitäs täällä on? Mitäs sulla on? Onko sulla ongelmia? Avauksen ihan niin kuin avauksen sehden nälkiintymistä kylmää se. En voi uskoa, että ihmiset todella kääntyvät tuommoisen. Eikä kukaan tiedä, mikä aiheuttaa demon lightia ja, tai miten hoitaa sitä. Nyt kun me demonit he saavat uskomattomia voimia ja käyvät ihmisiä saittia. Kuka tahansa nimesi sen openiksi, nimesi sen oikein. Ajatellakseni sitä, Selika voi, se voisi olla hyvä asia, kun hän tuoli. Se on hyvä asia, että siskoni kuoli, miten voit sanoa noin. Anteeksi, hän tarkoittanut sitä tuolla tavalla. Olet todellinen idiootti, tiedätkö hän? Sori hänestä, Velvetti. No toi meni aika. Iroiro kaitaste oita hoga ii kana? Okaneni yoyuu wa nai kedo. Hei Velvetti, jos sä tarvit metsästysvälineitä, niin tuu mun luo tänne vähän. Eipä täällä mitään muuta tekemistä olekaan, niin tuu sillä ku huvittaa. Mites sulla on? Omenageeliä. Parantaa 30 rossa. No, törsätään nyt kaikki rahat vaikka. Noin. Ei me varmaan niitä rahoja tarvita. No niin. Sitten jatku. Mitäs sulla on siellä kätösissäkin? Si. Hei Velvetti, onko soppaillut tänään vähän? Joo, pistän vähän kamoja pystyyn ennen kuin mä lähden hiippailemaan tonne mettikköön. Metsästä on ihan yhtä hyvä kuin hänen tarvikkeensa. Loppujen lopuksi. Mitäs sun vauvas? Joo, ihan terveitä täällä ollaan, kiitos vaan. Haluatko vaihtaa sen vaipat muuten? Ei siihen kauan aikaa mene, kun säkin sitä teet. Tiedätkö? En mä varmaan ole siihen vielä valmis. Oon vasta 16. Joo, mutta vaippojen vaihtaminen oli jotain, mitä mä voin tehdä. Ha. Aika liikkuu nopeampaa kuin luulet. Ja sä oot niin seksikäs pimaus. Ihan varmasti noi pojat tuolla kylässä huomaa sen kanssa. Ja pojat kylän ulkopuolella. Wink wink. Mut parempi mennä mettästään. Sillä vaikka täällä vielä valoa. Chattaillaan myöhemmin.
Joo, en mä tarkoittanut sua pelottaa. Mut okei, kyltä. Pidä huoli itsestäsi, kuuletko? Okei. Mitäs täällä olisi? Hyvä save-piste. Kyllä vain. You save? Yes. Joo, tuolla on vähän mun vanhoja savee ilmeisesti. Olisinkohan mä päässyt täältä kylästä pois. Niin kauas mä pääsin. Kalenterin mukaan huomenna pitäisi olla verenpunainen yö. Niin se kai menee, mutta joo. Avaus 7 vuotta sitten oli verisenä yönä myös. Toivottavasti mitään pahaa ei tapahdu. Tulee olemaan sama yö kuin selkä kuule. Okei. Ei, kun tuolla on näitä tehtäviä, joo. Mennään tänne päin. Joo, ei tätä mä ajattelin pelata vähän ohjaimella, kun tämmöiset pelit tykkää mennä ohjaimella paremmin. Demon Blight on rangaistus. Empyreanssi lähetti sen meille, koska me unohdettiin vanhat rukoukset. Neljä Empyreania teki maailman. Yksi Empyreani tuo sen rauhan. Ole pelosasi. Ristiriita. Menee tänne maan ylle. Oletko okei? Okay. Älä kohti minun lasta. Okei sitten. Jaa, se on se. Velvetti. Jos sä menet sinne huipulle, niin pidäittää sitä suolta. Älä puhu tuon Rainille. Okei. Sä oot 13 nyt ekkosokki. Mä oon 16. Sotto Matte, joo. Moro Velvetti. Kuuletko sä uutiset? Siellä on jotain häiskiä menossa ympäriinsä ja esittää jotain eksorsisteja ja kusettaa kyläläisiä rauhoista. Ne sanoo, että ne näkee jotain näkymättömiä asioita, jotka on näkymättömiä tavallisille silmille. Mut sä et varmaan kuullut sen aikaisemminkin, Pekkös. Puhukka sä Arturista? Joo, no se on vaan niinku tää kuulopuhetta. Tää nää on yrittäjän aikoja, missä me eletään. Ihan miten sä leikkaisit. Mä nyt vaan sanon, että ei kannata olla emme voi olla liian varovaisia. No joo joo. Okei. Tuolla olisi vielä tuo. Mennään sinne. Morjesta! Nee, Velvetto! Hei, Velvetti! Onko Lapisetilla kaikki hyvin? Ei vielä, pitää levitä enemmän. Sanneen! Harmittaa. Mata kuagata osa kasvaa kotiutte. Jaroskune? Okei. Lifesetto no bioki. Daibu nagaa ne. Sairaus on aika. Joo, tää huume. Tulee takaisin. Kuin kello meni. Lääke aina auttaa vähän. Nanika tetsudaeru koto ga attara itte. Arigato. Anna mun tietä jos. Kedo, daizoubu. Joo, oli vähän näitä kuva- ja ääniongelmia, niin joo, piti pitää tommonen pikku paussi ja korjata ne tossa välillä. Joten jatketaan taas. Mihin me jäätiin? Oltiinko me täällä käyty? Tuolla ei oo kai vielä puhuttu. Jos sä multa kysyt, niin villi prickle piikkisian liha voittaa aina rappisian joka päivänä viikossa, mutta silti
on noita käristettyjä leikkeleitä, pekonia, kylkiä, paistettua rappaa ja räppää ja sikaa. No. Niin, ja korvat. Ne on aika saakeli herkullisia. Kyllä. Steel. Jaa, lehdet alkaa tippua, eikös? No. Pitää alkaa ilmeisesti paistaa jotain perunoita sitten. No, morjesta velvettiin. Jaa, kiireellinen kuin aina. Näköjään. Joo, pitää ruokkia perhettä ja vähän tommoista. No, jos sä tarvit jotain vihanneksia, niin nappaa siitä multa muutoin. Tarkoitatko todella sitä? Ehkä mä tartun tarjoukseesi. Joo. Käytinkö se täällä? Ehkä. Mutta katsotaan siltä. No. Portista ulos ja... Joo. Ei käyty vielä. Mulan on sivu chikakute suujuppiki no gooma no mure o mitan da. Ryhmä demoneita oli. Sareta da hitotamari mo nai. Nigeta hou ga ii to omu nda ga. Mä pitäis jos nyt. Doko e? Mut mihkä? Tokando jun ga gooma de aru. Demoneita kaikki on mikkanissa. Shinpai iranai wa yo. Meillä on mitään pelattavaa. Avaru ni wa Asa-nii-san ga iru nda kara. Pystyy puolustamaan Napolia. Sere o ajatsu taimashita. Mä ajattelin noin eksosisti. Taimas nara gooma o taoseru. Vain eksosisti pystyy vaikuttaa demoneita. Kane o davashitoru yakara ga oi rashii na. Sato. Chotto! Asa-nii-san wa! Arturi on sen tapa. Onmono no taimas nara. Nase gooma ni osuwareta serika o mamora nakatta. Demoni työkkäsi. Siksi koska Raffi ja minä. Shosen Asa wa. Tämä itse Arturi on vain ulkopuolinen, joka... seikka oli meidän kylän yksi päivä. Kaneet ja menee sitten. Ja sitten te luette, että meillä on ulkopuolisia bisneksiä. Meidän pitää hakata noin demonit. Niin, on oikeas. Meidän pitää puolesta meidän kylää. Siihen se menee. Liian nopeeta. Mä sanon, että joku demonit pystyy ymmärtämään ihmispuhetta. Jos se on totta, niin mitä tapahtui 7 vuotta sitten? Demonin vitsaus ja nälänhätä ovat vain Empyriaanin oikeudenmukaisia rangaistuksia kuuntelemattomista miehistä. Jos kuuntelee tätä, voitko uskoa tätä paskaa? Mikä antaa heille oikeuden riitsata? Koska me tehtiin jotain niin väärää, että me ansaitaan kuolla. Tullaan vielä jotain. Jopa... joka muuditetut kaupungit tippuvat demoneille. Kuinka meidän pitäisi rentoutua pelkällä aidalla? Se on hyvä kysymys. Pitää rakentaa kunnon aita. Pitääkö ne demoni? Pihalla. Jaa, lähdikö kävelylle velvetti? Ihan, joo, ihan niin. Ei, kun mä menen mettästä tuonne mettikköön, mutta mun pitää jotain hommia tossa noin, joka tehdä. Kuulitko, että noin demonit tuolla morkana mettikössä lisääntyy? Tää on vakavaa. Mitäs meidän nyt pitäis tehdä? Onko ihan varma, että se on totta? Joo, on se kai. Sana on, että ne nappas jotain kyläläisiäkin. Oppas varovainen siihen. Joo. En mä voi jättää Laffia tänne. Huolehtiin itsestään. Voinko? Ehkä voin. Kyllä mä vaan anteeksi. No. Go free. Tämän tyyppistä ruohoa kasvaa villissä maastossa. Sillä on pikku arvoa lääkkeen. Tuolla näyttäisi jotain. Jäniksiä! Ihanaa! Mikä vai? Sitten. Mennääts.
alamäkeen. Täällä on jotain toliantereita. Kuinka monta kertaa mä oon sanonut sulle, että painele koskettelemassa eläimiä pahoihin paikkoihin? Sä voisit napata tuon demonivitsauksen. Haluatko sä, että susta tulee demoni? Ei, mutta toi Jäny Jussi oli niin söpö. Anteeksi, otin vettä. Noin. Jatka taas matkaa. Mennään vaikka tänne päin. Terve. Mä kääntysin takaisin, jos tietäisit, mikä on sulle hyväksi. Täällä on noita helvetin demoneita vähän kaikkialla. Niin kuinka monta? En mä vaan tiedä. Jätkä oikein meni tsekkaan sen, niin ei se ole tullut takas. Jos on paljon, niin kyllä on aika kusessa. Mut nyt ei ole aika treffeille Taliesinissä. Harmi. Voisin kysyä sua ulos itse. Anteeksi, mä en oikein kuullut tuota viimeistä. Niin mitä sä oikein sanoit? Ei mitään, unohda koko asia. Tää on huono juttu. Morgana puut. Metsikkö. On täynnä demoneita. Nyt me ei voida käydä kauppaa Taliesinin kanssa. Mut jos jotain tapahtuu rennoille, mettiköille, tää kyllä on kusessa. Ja semmoista. Demoneita saattaa hyökätä, koska tahansa. Ja sitten me todella olemme kusessa. Kukaan ei voi estää demonien inquisitiota. No, sitä tehdään tämmönen tallennus. Noin. Yes. Noin. Ja siinä. Mä vasta sisään. Sitten. Me. Voitais mennä. Voisko tuonne päin? Mitäs sääkin näkyviin? Onko sä paska? Joo. Toi pyhäkkö. Kukkulalla, niin sillä ei ole nimeä. Se on hiljainen pyhäkkö. Hiljaisuudelle. Jokin nimetön nukkuu siellä. Demoneita ja empyrianssejä nukkuu sisällä syvimpiin syvyyksiin täydellisessä hiljaisuudessa nukkuu. Haalistu pois. Pidäs huoli itsestäs, okei. Okay. Okay. Me tehdään just sillä. Mennään ylitys jantteri. Ai moros. Moro helvetti. Onko se menossa taas metsästää niitä piikkisikoja? No. Oo sitten varovainen. Kyllä mä oon aiheuttanut sen, että ne on aika hemmetin nälkäisiä. Nyt ne on oikein ilkeillä päällä. Oo, se on ihan okei. Kyllä Nemo. Kyllä sä mut tiedät. Mä teen metsästystä parhaiten. Joo, mutta sä voisit näyttää näitä kyläjänttäreille pari juttua. Niin kuin. Joo, kuitenkin mä kuulin, että nämä pedot on tippunut demonivitsaukseen ihan samalla tavalla, mitä ihmiset... Joo, klikkasin. Pedoista tulee vain noita demoneita. Joo. Joo, mä oon ihan ylimääräisen varovainen. Kiitos varoituksesta. Mutta ylös kukkulalle. Täällä pitäisi olla metsikkö. Mitäs me metsiköstä löydetään? Mitä arvelisitte? Rautamalmin kappale. Tässä kivessä on harvinainen mineraali.
Täältä voi keräillä, koska sillä on pieni arvo. Tääpäs nyt tää lupaavalta. Täällä on jotain. Linsi. Sieniä. Yhden tyyppinen sieni, jota käytetään lääkkeissä. Tätä voi kyllä kerätä, niin kyllä siitä jonkinlaista kolikkoa saa. Tästä on kukkula. Tänne me päästä. Nope. Yliboa, Mikke! Piikkisikoja! Ykköseen! Ai niin, mä pelasin näin tällä gamepadilla. Joo. No. Noin. Kat turpiin. Ataken. Ei paha. Piikki sieltä. Herkullista. Joo. Mä en oikeaksi. Jos! Kono tjous de karimakuru wa jo! Sitten mietitään matkaa tänne. Piikkisikojen tulevaisuus. Saikin leegai ga hidoi kedo. Yliboa no niku o matchimukeni urere you ni natta no wa arigatai wa ne. Istutuksella. Luffy to niisan mo mura o agete shiku dekireba toko hanashite ta kedo. Kyllä vois alkaa. Mondai wa Yliboa no kishou ga arai koto yo ne. Otonashii buta to kakeawase tara ikeru kana? Pystyskö hän enää siittää tavallisten sikojen kanssa? Buuri? Hän kutsuttaisi niitä. Oin kyllä siko. Nanka kusasuu ne. Röhrösioiksi. Urita. Urita ga ii wa. Kawaii si. Kyllä sika. Kawaii sugite. Ehkä liian kawaii. Tabe nikui kamo. Haluis... Joo. Ennä sulla. Sorry. Nyt meni vähän ohi. Mennään tän sijaan kemppuun. Äskeen oli, niin... En mä tiedä, mä vaan rämpisen nappeen. Sieltä älä tee puolustukseen. Come on, hyökkää se. Noni. Come on, tuu sieltä. Siinä vielä. Hei, herätä. Nyt sä saat tuppia. Saa, ikkua jo! Noi. Konna mono kana? Taidolla, ei tuurella. Siinäks kaikki. Joo. Ja nyt. No ne. Onnä keeli. Terveyskeeli. Parantaa yhden liittolaisen HP:tä 30%. Ei voi käyttää sillä aikaa, kun oot niinku status-armentina on 3 tasia. Joo. Okei, okay, mä ei kyllä te ette kiksettele tommoset. Mä nyt koitan itse tässä vähän tullaan niinku harjoitella muuten vaan tämmöstä live-tulkkausta. Tuskin sä nyt kaapasta. Tässä sanokaa, jos haittaa. Lopetan sen tekemisen. Mutta mennään sitten kukkulalle. Mitäs kaikkea me täältä löydetään? Täällä olisi puun varrella jotain. Likainen hopeakolikko.
Mikäinen kolikko, joka on tehty vuosisatoja sitten. Hopeesta saa hyvä hinta. Okei. Okay. Täällä on lisää sikoja. Mene siitä nappi. Haadakön. こんなものかな? いいね、これだけあれば薬と交換できそう。お店に持っていこう。ドアの前から買おうかね、かしら。はい。しっかり。ね。なるほど。なるほど。いや、そしたら、みんなそれだったらいいね。 En tiedä, kiertäänkö nyt koko roska takas. Kelailen sitten, jos täällä ei mitään. Oi! Vähän rikkoutunut kuparikolikko. Kuparikolikko, josta jossa puuttuu palane. Just ja just. Sen metallin arvoinen, mitä se sisältää. Noin. No, täällä ei kauheasti näyttäisi olla. Joten eiköhän me mennä tonne noin. Ei, kun napataan tää vielä. Oli kvettomaani. Mutta hemmetissä on pitää kaikki napata. Oi, lisää tavara. Lisää konfria, no. Sen mukaan tuosta. Oliko tuo kiva siku? Ei. Mä ajattelin sille kimaisin meistä. No. Ei kaikki alla voi olla pölyttävä ilmeisesti. Mikäs täällä on? Hello! Abunai va ne. Kururuu! Mata kuzurete ana ga hirogatteru. Tästä reiästä on tullut isompi. Saku o tsukutta hooga ii te. Naka itte mo. Hän on kertonut niille monta kertaa, että rakentaa saada, mutta ne sanoo, että joo, on kielletty omalta. Jopa selkä pelotteli mua sillä. On ihan, että joo, tää on. Portti alamaailmaa. Oi. Mitäs täällä on? Sikoja. Mitä tätä siinä moskaste? Atasi kakattaa uriboa no. Senkun sono san, ken o nuitara majouna. Hijou no tatakai wa, hijou o motte seisu beshi. Jop. Seri Dech, okei. Mitä? What? Missä on Seri Dech? Hetkinen. Joku Artes. Pitää tuolta. Seri Dech, noin. Okei. Mitä sulla siinä? Oi siitä on. Niin. Näistä kohden on meidän ollut, mutta... No, mitä voi? Hei! Potkua rajalle. Kulta ja lihat. Olis vähän nälkä. Noin. Lisää. Ottakaa lisää tästä. Kyllä tätä piisaa on paljon. Siitä noin. Ota potkua vähän ja noin. Sääkologia. Noin. Ota siitä vähän lisää. Kuule, kyllä tätä riittää. Sharit!
うぞ。自負と不安、敵への同情、勝利の歓喜。お前は感情が豊かすぎる。それではいつか破滅するぞ。Joo, nää on nää sun tunteessa, kato. Pidän nää aisoissa. Kono kono chousho demo aru. Eh? Wakatteru sa. Daga sore de wa. Nii-san? Arthur no senkun sono 4 da yo. Shouri o kakushin shite mo yudan suru na. Hai! Hyvä idea. Tomokaku...これでライフセットの薬代を払えるだろう。おい、塗ってすれな、豪華な。売る方の売り場は、俺が先に店に届けておこう。先に？会う予定だった知人が遅れていたな。おそらく今夜は帰れない。それを伝えに来たんだ。薬はお前が受け取ってくれ。うん。もう一つ。村の近くでゴーマの群れを見た。万が一襲われたら迷わず逃げるんだ。はい、ううん、ゴーマが来たって私が。ゴーマと戦えるのは大魔師の力を持つ者だけだ。それが現実の断りだ。感情ではどうにもならない。私も慣れないのかな、大魔師に。なぜ鳥は空を飛ぶのだと思う？なぜって、飛ばないと餌を捕まえられないし。大魔師になるには特別な才能が必要なんだ。だが、それを持った人間はもうほとんどいない。はい。明日はセリカたちの命日だ。なるべく早く戻るよ。うん。お姉ちゃん直伝の騎士を作って待ってるから。No niin. Sain ton äänittää aika hemmetin monta kertaa. Peli kaatuu jotain 10 kertaa, kun koitin äänittää, tai oli se hauskaa kyllä. Mutta viimein mä pääsin siitä läpi. Se on aina hyvä juttu. Joten, takas kylään. Siellä oli meillä jotain oikein jännää. Olikohan noin sieltä veljiä? Ehkä mun olisi pitänyt... それじゃラフィーの薬代払えないし、狩りのおかげで薬も買えるし、栄養だってつけられる。これは仕方のないこと、理性的な判断なんて。いちいち悩む時点で感情に振り回されてるよな。 My feelings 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 Get out of my headの買い出し。さ、そっちは狩りの帰り？うん、大量だった。頼もしいね。あんたが男だったら絶対惚れるわ。よかった女で。女子ならもうちょっとおしゃれしなさいよ。使ってた櫛が割れちゃったのよ。新しいのは？そりゃ買いたいけど。おじさん、櫛乙女価格にならない？はん？いきなりなんだ。いいってニコ、今日はライフセットの薬を買いに来たんだし。ベルベット、アーサーにも伝えたんだが、例の薬まだ入荷してないんだ。え、なんで？もしかしてゴーマのせい？町の方でゴーマ病がひどくなってるそうだ。この辺りもゴーマの群れがうろついているようだし。いつ届くの？わからん。届いたとしても
値がいくらになるか。そんな、ミッドガンド王国は何やってるわけ？軍隊とかいるでしょ？そんなもの、とっくにゴーマに蹴散らされちまったよ。ここは大丈夫だよね。ベルベットのお兄さんは大魔師なんだし。どうだかな。アーサーの右手は怪我で動かんのだろ。そもそも自分の妻子も助けられなかったんだし。薬届いたら知らせて。もちろんだ。これはサービスだよ。ベルベット、覚えてるよね、特製キッシュの作り方を教えてくれる約束。獣医見習いの人にプレゼントするって、あれ本気だったの？もちろん。お願いね、私の人生の一大事なんだから。けどおじさんたちに反対されたんでしょ？周りがどう言っても関係ない。大事なのは私の気持ちなんだから。いいこと言うわね。私が男だったら絶対惚れるわ。でしょ？オッケー。ラフィーお腹空かせてるだろうな。急いで帰らなきゃ。コピー見たしめんな。オルとトロス、元気ないわね。そうなのよ。ずっとこんな調子で泣いてるの。弱そうなのはいつものことだけどね。この前、2匹揃って猫のルルに追われて、木の上まで逃げてたわよ。いや、私の手がいっきゃ、雷が鳴った夜は私のベッドに逃げ込んでくるし。あれが起こしたあの目ね。トロス、あんたたちもっとニコのボディーガードとしての自覚を持ちなさい。ポリカール、期待薄かな。いやー、可愛いから許しちゃうんだけど。おっ、何かわいい。ベルベットのキッシュってお姉さんに教わったんだよね。ケリカわかってる。セリカお姉ちゃんのには一味及ばないんだ。それは生地とタリエシンの町に持って今度二人で作っ、ウリボアを狩るより儲かるかな。根拠はないけど儲かる。あんたが愛想よくすればより確実に。ならやってみてもいいかも。ラフィーにいい冬物を着せてあげたいし、兄さんの革手袋もボロボロだから新しいの。初対しみすぎだよ。気持ちはわかるけど、もっと自分の夢も見ないと。私の夢か、特にないわ。ラフィーと兄さんと静かに暮らせればそれでいいし。まったくもう。けどだからベルベットのキッシュは美味しいのかもね。 OK。 mä uskon, että täällä enää kauhemmin on. Mistäs toi yhtäkkiä tulee? Ihan vaan ajatteli. Hän on nyt hermostu. Okei. Eiköhän mennä himaan. Äkkiä himaan. Tarvitaan nukuttaa kaikki tää sikojen tappaminen. Verta käsissäni. Pitää pestä kädet. Äkkiä. Tää tulee koronaa. ただいま、セリカ姉さん。もう7年も経つんだよ。姉さんとお腹の子が亡くなってから。しまった、プリンセシアの花、お供えするの忘れちゃった。あいにいね、プリンセス。姉さんも、お父さんも、お母さんも、あの花が大好きだったのに。生まれてたら、きっとこの子も。ごめんね、明日、岬で摘んでくるから。Kyllä mä katsoin ympäriinsä, ei ollut niitä. Mutta ne kai spoonaa vasta sitten, kun tulee seuraava juonen käänne. Okaeri, onee-chan. Rafi, nete nasai, te ittano ni. Chotto dake datte ba.
ほら、熱下がってない。すぐご飯の支度するから、横になりなさい。ごめんなさい。しとるけん。何これ。羅針盤。磁石を利用して方向がわかる道具なんだ。そんなの、太陽や星を見ればいいじゃない。天気が悪くてもわかるんだってば。この発明のおかげで、長い航海ができるようになったんだ。ほら、船が揺れても正確に測れるように、ここが動いて水平を保つようになってるんだよ。すごいでしょ。さっぱりわかんない。冒険の必須アイテムだよ。なんでわかんないかな。また今度ゆっくり説明して。怪我しなかった？怪我どころか大量だったよ。兄さんも言うんじゃないかな。そろそろベルベットは免許皆伝だな。で、アーサー兄さん、今日は帰らないんでしょ？なんでそれを？シアリーズが来て教えてくれたから。兄さんの精霊。あんた、本当に精霊の声が聞こえるのね。うん、大魔師の才能なんだって。あんたなら兄さんに負けない大魔師になれるかもね。兄さんの本を読んでいろんなこと勉強してるし。そうなりたい。お姉ちゃんと一緒に旅をして不思議なものをたくさん見たい。いいともシルクくせん。狩りだって滝に集めだって僕がやるし、ゴーマが来たって守ってあげる。テイラーメベレー。そうしたい。だけど。あんまめちゃめ、カノーナゴーリスト。トゥケスト。なってくれなきゃ困るよ。ライビセット。あと20年後くらいで。そんなにかからない。じゃあ、しっかりしてることを証明して。まず、柔らかいミートボールシチューを作るから、食欲がなくても頑張って食べること。で、苦い薬もごまかさずに飲む。できる？もちろん。じゃあ、料理開始。まずは誰に火をつけてみよう。やっそー、ピスタス。ゴーリパール。ナイ。兄さんが作った薪って、火付けが楽ね。何かコツがあるのかな？お姉ちゃん。シチューにほうれん草は入れないでね。好き嫌いすると、大きくなれないわよ。そうだけど、今日は。仕方ないわね。今日は特別にほうれん草なしで、あんたの好きなカレー味にしてあげる。ああ、ありがとう。2階に兄さん特製のカレースパイスがあるね。エリコイスカリーマウスって yläkerras。Mennäänpäs katsomaan. No tapaskoo siellä. Tekisikö mä mieli tapaskoo? Pitäisikö mä hakea? Kore, karasa wa nai kedo, sugoku ii fuumi nano yo ne. So so, kyou Niko ni juudai na soudan sare chatta no. Kondo uchi ni tsurete kuru kara, yoroshiku ne. Un. Aikawarazu naka ga ii ne. Maa ne, ano koto wa nagai tsukiai da shi.それにしても、あのニコが恋なんて。ラフィー、あんたも好きな子とかできたら、ちゃんと私に相談しなさいよ。好きな子？あんたは意外に頑固だから、ちょっと年上がいいかもしれないわね。あと、料理が上手かどうかもポイントよ。上手な子なら、大体間違いないと思うわ。もう、何を言ってるの？お姉ちゃんこそ自分のお婿さんの心配をしたら。お婿？私はいいのよ。セリカお姉ちゃんの代わりにあんたと兄さんのご飯を作らなきゃならないし、そもそもよその男の人を好きになるとかよくわかんないし。ルフィ、どうしたの？おの、てハイムリッキシル。Ei. Se ehkä sä torakoitit taas. Nyt se kuoli. Daisobu! Ima, mizu on mottekuru kara! Heikki da jo.
お姉ちゃんが変なことを言うからちょっとむせただけ。ならいいけど。ごめん、ちょっと話が飛躍しすぎたね。先が思いやられるよ。でも仕方ないのよ。弟の心配するのはお姉ちゃんの仕事みたいなものなんだから。わかってるけどね、弟だって心配してるんだよ。お姉ちゃんに幸せになってほしいって。僕だけじゃない、アーサー兄さんだってそう願ってるんだ。家族だからね。うん、家族だから。ありがとうラフィ。やっぱり私はあんたのためならウリボアを千匹殺したって後悔しないよ。あっと、いけない、早く夕飯を用意しなきゃね。食べね、kaikki sijat siellä, joka ikisen. Ja myy ne kaikki. Kokkaan osan. Ehkä. Alright. Mitäs täällä olis? Hino zenjitsu. Onee-chan ga hitori de uribo-agari ni itta. Onee-chan no kengi wa Aasa-nii-san no tsugi ni sugoi kara ウリボアに負けることはないと思うけど、強すぎてお婿探しに苦労しそうで心配だ。もっと女子力をアピールした方がいいと思うよ。あの子、読まれることを見越して書いてるわね。ピッコカからユマラオタ。言っとくれもん。兄さんの本？あの子、こんな難しそうな本を読んでるの？目が悪くならないかしら。Siinä pitäisi olla kaikki. Sitten... Jep. Getting started. Okei, pistetään vähän kokkausta pysty. Pistäkö kebabit? Ei, currit. No sekin menee. えらいえらい、薬もちゃんと飲めたね。約束したからね。明日は日の夜になるよ。そうなんだ、あの日と同じ夜に。ねえ、今日は一緒に寝てもいい？もちろん。牛肉を作って、とっておきのチーズでキッシュを。あれ、ラフィー？ミカサカカラにラティ、ペルハナ。ちょっと、どこ行ったの？タスカラティトバコイマ、ペルハナ。ええ、ぬくあやラプセスはそんなぜや。エリートパコイマ。熱下がってないかもしれないのに。Vaikka sillä on vielä kuumekkia, se menee tupakoin. Kuka nyt semmoista tekee? No kai sitä pitää lähteä sen perään. Ties mitä se on taas keksinyt siellä. Mä oon teistä nähnyt semmoista idiootin näköistä pikkuveljeä, onko? Ootko sä? No. Ootko sinä? Halo? Etto. Okei. Okay. Entäs te? Hello. Mites sinne? Ehkä sulla on kiire, velvetti. Ootko Laffia nähnyt? Mä en meni yksi, mutta sillä on vieläkin toi kuume. Mä vasta tultiin tänne, joten en mä sitä on nähnyt. Laffien pojat tekee näitä hommia. Mä oon ylpeä siitä, että voimme pysyä rauhallisina.
Mitäs jos jotain tapahtuu hänelle? Relaan nyt vähän se. Jossain kylässä, niin kyllä se ihan turvassa. Koitetaan ajatella vähän toisia paikkoja, mihinkä se olisi voinut mennä. Pysy chillinä. Saat sen pikkusisko, eikö se olekin? No joo. Mono. Jop. Oji-san! Life-setto konakatta? Ja, Shironga. Kuulostaa vähän epäilyttävältä. Sano hon, niisan no! Life-setto ga kakiutsushita shahon da. Shikarubeki shounin ni oroseba, takaku ureru. Seitou nande de kai torasete moratta yo. Pidätit kellarissa. Konna puatsui hon. Rashinban! Souka, are o kau tame ni. Iya, hoshisou ni mite ta kedo na. Omake ni tsukete yarou ka tte itta nda ga, sore ja ore ga son o shichimau tte. Ii ko da ga, shoubai ni wa muite nai na. Ja, ano ko, okane wa nani ni? Ore wa kuchidome sare teru nda. Honnin ni kiite kure. ベルベット、ライフセットが出歩いてたけど大丈夫なの？大丈夫じゃない。どこで見たの？森の方に行くっぽかった。探すのを手伝うよ。お願い。ニコは念のために村の中を。私は森に行ってみる。No niin. Mitäs teillä tämän Jakin kanssa? Eksokisesti puhuu paljon PSK-ta. Kuka nyt jotain semmoista uskoo, joka väittää, että ne näkee asioita, mitä ei ole siellä. Se eli on pehmeä sydän, mutta ei meitä ne ole helpolla kuseteta. Mun pitää mennä etsiä Loffia. Moskaste anoko, Misakini hana utsumi ni ittanja. Näitä kukkulalle noukkiin kukkia. この子たちにライフセットを探させようと思うんだけど、全然動かないの。まるで何かに怯えてるみたいで。Joo, no, koitan nyt pysyä hiljaa noitten puheitten aikana. En nyt tiedä kummasta tykkäätte enemmän. Pälisen päälle vasta. Kiitosoo, Berbetto. Komba on mata hino yoru ni narun datte na. 7 mae to onaji. あれは何なの？何年かに一度起きる赤色月食だ。星の動きを調べれば次にいつ起こるか分かるんだと。古い言い伝えじゃ黄色の月はこの世とあの世をつなぐ門とも人間の罪の証とも言われてる、うん、よく知ってるわね。ライフセットが教えてくれたんだよ。今さっきラフィーを見たの？あの子はどこ？それはごめん知らん、うん、minä vaan tiedä, sori. No, mennäänpäs tuonne päin. Onpas tänään tullut juostua. Ja savetettua pelejä. Niin kuin noin. Tännekös hän vai menikään? Hetkinen. Onko? Mikä on? Tolle joo, tossa tuo tyyppi. Life setto on minakata? Joo, mite oran jo. Asoo. Mikaketara sugu osiete. Wakatta. Life setto on joku nai no ka? Ammari. Otonashiku nete nake ikkenai no ni. De aruitari hon o yondari de komaru wa? Koukishin no tsuyoi ko jya. Muri mo nai. Zuibun muzukashii hon mo yonde otte. Mae ni atta toki wa. 最新の航海術や異国の農法の話をしてくれた。あんなに里い子は何万人に一人だろうって。それほどでもあるけど。惜しいな。王都の学校に入れば一角の学者になれるだろうに。王都ってタリエシンの港から何日も船に乗っていくんでしょ。ダメよ、病気が治ったって一人でそんな遠いとこに行かせられないわ。
ああ見えてしっかりした子じゃ。心配はいらんと思うがな。私が困るのよ。心配だし寂しいもの。オーケー、ラーメンの仕方を見かけたのに。tuonne päin. Tuolla oli metsikkö. Nyt mennään sinne kalliolle, kukkulalle, rakentamaan pientä majaani. Mites teille? Joo, kohta ne on täällä. Etsintä parkin. Etsintä ryhmäkin olis kohta demonin ruokaa. Eipä tässä muuta voi tehdä kuin rynkyttää täällä kylässä ja odottaa. Okay. Ei pääse sieltä. Mitäs? Mä lumetaan siihen. Sekasin. Kuinka monta sikaa me tällä kertaa saadaan tapettua? Olisiko kokonainen armeija? En mä nyt teitä jaksa häiritä. Mitäs täällä on? Siellähän läpi on. Oneechan, ugokeru? Netsu wa? Heiki. Chotto yasundeta dake. Mattaku. Pikku perke. Nani shiten no anta wa? Tamatte inakunatte, ugokenakunattara dou suru ki datta no? Sou nattara kurushimu no wa anta dake janai nda kara ne? Gomennasai. Shitai koto ga aru nara, chanto itte yo. Soryo 欲しいものも買ってあげられない。情けないお姉ちゃんだけど。違う、そうじゃない、そうじゃなくて。そうだ、お墓の花忘れてた。うん、だから僕、岬に積みにだけじゃなくて海が見たいんでしょ。それもあるけど、今日は特別よ。一緒に行こう。いいの？その代わり、今度黙っていなくなったらベッドに縛りつけるから。はい。じゃあ岬へ出発。出発。いいプレイ。いや、スタートだって。咲いてる咲いてる。変わらないね、ここからの景色は。変わらなくないよ。季節や風や天気で海は全然違うんだ。それに海の向こうの景色も。海の向こう？時々わかんないこと言うわよね、あんたって。お姉ちゃん、今日は連れてきてくれてありがとう。何よ、改まっちゃって。ねえ、ラフィーは知ってる？なんで鳥が空を飛ぶか。そうじゃないと餌が取れないからだよ。敵からも逃げられないし。だよね。でも僕は思うんだ、翼を持った鳥は。あっ、ゴーマ。ライフセット、苦しくても頑張って走って。お姉ちゃん、怖くないよ、あんたならできる。Eiköhän nyt näin saakeli susi tästä selvä. Dame da yo! Nigete! Nande Kuma ga? Terve! Kitari de nigeru nante yada! Ha ha ha! Ah, miten mitään vahinko? Oh shit! Aika huono. Demo! Onegai, nigete! Juokse, juokse. Henkäsi edestä. Ha cha cha cha. Cha-cha-cha-cha-cha-cha-cha-cha-cha! 兄さんの言った通り、けど、だからって。
やめろ、僕が相手だ。あお。Kampaa juukses välillä. Joo. Näyttää aika ryttysiltä. Okei. Mä lupaan nyt kampaan, jos selvii tästä. Iso perkeleen sankari.私、なんで家に。お姉ちゃん。ラフィー、無事だったんだね。ごめん、僕のせいだ。違うよ。あんたがいてくれるから、私は。前の割れちゃったでしょ。お姉ちゃんの髪。綺麗だからちゃんとしないともったいないよ。僕が作るよ、お姉ちゃんが幸せになれる世界を。まあ、そのシスカボイは onnellinen。Mitä tapahtuu? Hino yoru. Nande? Punainen kuu. Senbu. Pahan ennen. Nanka janai. Mutta näemme seuraavalla kerralla. Luultavasti. Tai no ei vielä. Niin hämmätin hyvin. Joo. Eikä sit mitään. Run away! Come on! Juokse! Juokse. Mene. Miksen? Juokse! Yes. Niin. Mennään tänne. Koska mä haluan löytää save-pisteen. Ettäi, nani ga okotteru no? Kovagatteru paai janai. Lafii o mitkerunda. Näytti siltä, että kaikki kyläläiset ovat muuttuneet ilkeiksi ihmissusiksi. Ja niitä on paljon. Bravo. Oh shit. Ei. Haluan seivata. Tuolla on se escape-mittari. Noin. Mutta me näemme seuraavalla kerralla. Heipä hei.